maalaishiiri ja kaupunkilaishiiri. Siirihiiri eli rauhallista elämää maalla. Eräänä päivänä Saarahiiri, joka asui kaupungissa, tuli sen luokse vieraisille. Siiri tuli iloiseksi. Rakas Saara serkku, se sanoi, tervetuloa maalle. Astu sisään pieneen kotiini. Siiri oli niin hyvillään, että kutsui ystävänsäkin luokseen aterialle. Se pani parasta pöytään, mitä sillä oli, mutta Saara ei tahtonut maistaa muruakaan. Kaupungissa syödään vain kakkuja ja juodaan makeaa mehua, se sanoi koppavasti. Sitä paitsi minulla on laite, josta tulee kaunista soittoa, ja sitten tanssin samettimatolla. Jätä sinäkin, Siiri, tämä ikävä maalaiskylä ja muuta luokseni kaupunkiin. Kuulostaa houkuttelevalta, sanoi Siirihiiri. Taidanpa suostua. Ja niin Siirihiiri matkusti kaupunkiin ystävänsä Saarahiiren kanssa. Klonk, klonk, kolisi auto. Kriik, ulvoivat jarrut. Tyyt, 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 huusi auton torvi. Saara kulta, älä aja niin lujaa, sanoi Siiri. En kuule, mitä sanot, huusi Saara. Mutta eikö tämä ole hauskaa? Saaran koti oli upea. Siellä oli paljon hauskaa nähtävää. Iloisina hiiret sipsuttivat eteisaulaan. Mrr, hauh, haukahti äkkiä vihainen ääni. Apua, koira, piipitti Saara. Kauhuissaan ystävykset pinkaisivat pakoon. Ne saivat läimäytetyksi ruokasalin oven kiinni koiran kuonon edestä juuri ajoissa. Pieni maalaishiiri Raukka oli melkein pyörtyä pelosta, mutta Saarahiiri sanoi, ei se mitään, ainahan se ajaa minua takaa. Tulehan Siiri tänne pöydälle, oletko koskaan ennen nähnyt tällaisia herkkuja? En ikinä, Siiri sanoi, mutta se vapisi vieläkin. Pöydällä oli makeita kakunmuruja, herkullista juustoa ja lasin pohjalla tilkkamakeata mehua. Iik, huusi Siiri äkkiä. Tuolla on jotain kauheaa. Se näyttää ihan kissalta. Kissa se onkin, Saara sanoi. Nyt juostaan. Oi, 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 Siiri piipitti. En ole eläessäni ollut näin peloissani. Pöhtyä, kyllä tähän pian tottuu, sanoi Saara. Mutta kuule, minä panen soittokoneen käyntiin. Tanssitaan vähän, niin pelkosi haihtuu. Mutta silloin ovi avautui ja alkoi kuulua kauheaa surinaa. Pölynimuri, kirkaisi Saara. Pidä lujasti kiinni verhosta, Siiri, muuten se nielaisee sinut kitaansa. Vihdoin viimein pölynimuri lähti pois. Siiri alkoi juosta piipertää ovia kohti. Minne sinä nyt menet? Saara kysyi. Kotiin, maalle. Siiri piipitti. Hyvästi vain, Saara serkku. Ja kiitoksia huvituksista, jonka tuotit minulle. Oi, kumpa vain selviäisin elävänä täältä. Ja Siirihiiri juoksi. Se juoksi halki koko kaupungin. Se juoksi ja juoksi ja juoksi, eikä se pysähtynyt ennen kuin se oli taas turvassa omassa pikkukodissaan maaseudun rauhassa. Illalla se kutsui ystävänsä luokseen iltateelle. Se kertoi niille seikkailunsa ja sanoi lopuksi, mieluummin minä elän täällä vaatimattomasti ja turvassa kuin kaupungin yltäkylläisyydessä vaarojen keskellä. Kettu ja Korppi. Korppi istui puussa, juustonpala nokassaan. Nälkäinen villisika kulki ohi. Korppia alkaa varmaan naurattaa, kun se näkee ruman naamani, se ajatteli. Ja kun se nauraa, juustonpala putoaa varmaan sen suusta. Ja se teki kaikenlaisia hullunkurisia eleitä, mutta Korppi ei edes hymyillyt. Ahne tiikeri hiipi polkua pitkin. Tulehan tänne alas, se houkutteli Korppia. Pane juustonpala kuononi päälle, niin minä näytän sinulle hauskan tempun. Mutta Korppi ei hievahtanutkaan. Se ei luottanut tiikeriin eikä välittänyt sen tempuista. Muhkea elefantti mennättömisteli puun ohi. Heitäpäs juustonpala minulle, Korppi, tai minä kastelen sinut läpimäräksi. Mutta Korppi ei pudottanut juustoa, vaikka elefantti ojensi kärsänsä ja suihkutti vettä kohti Korppia. Heitähän juustonpala minulle senkin vanha ruma vaakkuja, huusi ruskea karhu. Saat palkaksi hunajaa. Mutta Korppi ei välittänyt hunajasta. Se piti mieluummin juustonsa.
Korppi aikoi juuri ruveta syömään juustoaan, kun puun alitse juoksi ovela kettu. Miten kaunis lintu, se huudahti. On oikein ilo katsella sitä. Noin sorealla linnulla on varmaan kaunis ääni. Saisinpa kuulla sen laulavan. Kukaan ei koskaan ollut sanonut korppia kauniiksi, vaikka se omasta mielestään kyllä oli koko lailla komea. Eikä kukaan ollut myöskään koskaan kehunut sen lauluääntä. Ja se avasi nokkansa ja rääkäisi. Kaak! Silloin juusto putosi sen nokasta suoraan ketun suuhun. Olipa se tyhmä lintu, kun antoi imartelun pettää itsensä. Koira ja luu. Koira juosta jolkutteli joen vartta maukas luu suussaan. Se etsi sopivaa paikkaa, missä olisi rauhassa voinut syödä luun. Se päätti mennä joen toiselle puolen ja juoksi sillan yli. Veden kalvossa se sattui näkemään oman kuvansa. Mutta tyhmä kun oli, luuli sitä toiseksi koiraksi. Tuosta saan vielä toisenkin luun, ahnekoira ajatteli. Se murahti ja yritti siepata luun toisen koiran suusta. Loiskis. Luu putosi veteen ja koira sen perässä. Se oli nolo ja märkä, eikä sillä ollut enää yhtään luuta. Sellaista ahneus teettää.